Mattilassa ollaan Lappeenrannassa. Ja oikeastaan koko viikko on vähän taisteltu noiden vaihejuttujen kanssa, että ei ole oikein saanut jiiriä vaihteistoa, tai oli se silloin maanantaina, mutta sitten rupesi säätää uudestaan, että ei olisi varmaan pitänyt, mutta nyt vaan laitoin levoaksit tähän, kävi ne laittamassa ja sillä nyt testaan, että ei se nyt ihan ehkä vielä on niinku täysin mintissä, että en tiedä onko sitten kun on käytetty pakka, johtuuko nyt sitten siitä vai toki vaihon kahta eri pakkaa siinä, mutta ja korvakeo suora ja kaikki temput on tehty, että sen puoleen ja Skotlanti on ollut yhteydessä asian suhteen. Mut kyllä se nyt pelittää, että P-ruuvi piti laittaa aika rajusti, nimittäin se piti tehdä, no niinhän se ohikin sanoi, että pitäisi tehdä painoman kanssa, mutta ei ole ennen oikeastaan tarvinnut, että nyt se piti vetää ihan oikeasti minä päällä ja sitten avopuoliso katsoi sitten sen kohalleen sinne, niin nyt se niinku rupesi pelittää sitten paremmin, mutta se on niinku oikeasti se on varmaan pari senttiä varmaan niinku, jos katsoo tuosta pyöräsivusta, niin vasemmassa laajassa siitä rissasta. Ei ole ikinä missään pyörässä ollut silleen. En tiedä, tekeekö tuo high pivotti sitten sitä vai mikä, mutta katsotaan nyt, pitääkö tässä vielä ottaa uusi pakka ja uusi takavaihtaja kokonaan, vaan laittaa ne vajirivehkeet vielä paikalleen. Mutta ajetaan vähän vetoja. Mattilan pätkä. Thank you.
Mm-hmm.